Mut se mikä tää Lespal on aivan ihana. Niin. On se, että täällä näkee siis todella hyvän näköisiä heppuja ja häiskiä. Vai niin? Ai, ja väli jopa ilman paita. Mikä on niinku selvä signaali, että kuka lohduttais nyytiä tai nuuskaa muikkusta. Ai, tai vaikka lutsuttelis pikkasen tällaisen ihan tavallisen lutumussukan kanssa. Semmosia asioita mielessä sulla. Et näitä mä täällä yksikseni mietin samalla, kun kärryttelee jotain kebabin känttiä. Joo, kyllä. Tai sit vaikka tätä skandaalipihviä. Skandaalipihviä. Eli sandaalipihviä. Niin kuin toi Ykä eli Jori sanoo, tai Spuge. Niin, eli täältä Helsingin Esplanadin ja nimenomaan Pohjois-Esplanadin varrella sijaitsevan katukeittiö Kemalin grilliterassilta lähetettävän Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman varsinaisena isäntänä toimii tällä kertaa ravintoloitsija Repe Hiltunen. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja kieltämättä näiden eksoottisten ruoka-annosten tuoksut moninen mausten vivahteineen nostavat niin sanotusti veden kielelle, eli tässä alkaa olla vitun kovaa nälkä. Älä nyt hyvä mies! No, vähän tuli kiroiltu. Vai sanottaisko rakas kulta pieni tollas ja puhu? No niin. Kun mä en muuta kovaa kuule elämässäni tai edes elimessäni kaipaa kuin sellaista kunnon jämäkkää jökötystä. Ai niin. Tai toiset puhuu puolipystystä, pojotuksesta tai poundiksesta. Poundiksesta? Niin, mutta ne ressukat ei ole silloin sitä todellista kukkaan puhkeamista edes kokenut. Mikäs se sellainen on? Kun tepö törrättää kuule kello 12. Joo, melkoinen poundis sitten. Niin, siinä on sitten nuoremmilla ihmettelemistä, kun tällainen hyvin säilynyt hyvä vehkeinen vekkuli vetää kuivat. Täällä vai? Niin, siis mä tarkoitan niinku vapaalla jalalla. Minä jos aikaan, et sä täällä semmosia meinaat ruveta tekemään. Niin, kun täällä työssä tehdään just niinku Kemal käskee. Eli hän on tää omistaja, toinen niin, omistaja. Vaikka mulla nyt on aika hyvät oltavat, kun mä saan tulla ja mennä ihan niinku mä tykkään. Et nyt olis just kahvipreikki alkamassa. Tai se tän ikäisen ilopaja iki oma meikkipreikki. Vai niin. Kun mulla aina meikit levii, kun tässä grillin luona häädään. Tässä on helvetin kuuma kyllä. Mutta oot sä nyt ajatellut sitä yhtä juttua? Mitä juttua? No sitä, että jos Ykä ei ehdi ja Timppa ei tohdi, niin ootko sä mun? Minä vai? Kun tiedätkö sä, mua niin nussituttais ihan oikeesti. Raskaras jahmeh raman, karibagebabada, and you take him with you. Sex in the kitchen, it's not allowed, it's not allowed. No sex. Mähän tän ravintolan toinen onista, ja me tässä vaan tän Jöntsän kanssa juteltiin niinku mies miehelle, you know. Yes, but no sex here, it's not allowed. We weren't having sex or anything like that in the kitchen. I'm a reporter from Yleisradio, Radio Mafia, and we're sending a radio program called Koe-eläinpuisto from here. Have you heard about it? No. Tässä on nimittäin nyt sattunut joku väärin käsitys, eli tämän ravintolan tai katukeittiö Kemalin toinen omistaja, itse Kemal luulee, tai luultavasti on nyt siinä käsityksessä, että meillä oli Repen kanssa joku akti meneillään, tai niin sanottu käsirysy, vai mikä se teikäläisten termi sille kuivaharjoittelulle oli? Niin, sillä kun hangataan hanskaa tai skulataan omaa skittaa. Skittaa, just tämä se oli, tämä oma skulataan skittaa. Nyt tälle sun yhtiö- ja yhteistyökumppanille pitäisi kuitenkin selvittää, että mistään sellaisesta kitaransoitosta ei ollut kyse oman kitaran soittamisesta, vaan että se porkkana oli ihan oikeasti menossa tuohon muhennokseen, eikä suinkaan sun pakaroiden väliin. Yes, but not allowed to have the sex in the guitar. Yes, I understand. Joo, mutta ei tässä nyt ole seksistä kysymys kuin kitaran soitosta. Näin, no. Jimi Hendrix, you know. Jimi Hendrix. Onni, käsin onne ja mielellään vielä hyvän ystävän kanssa. Joo, no, mä oon Jori tai Jörg. No niin. Mä sanon, että on Joriks tai Ykäks tai sit Spugeks. Spugeks. Joo. Ja mun tehtävä tai juuri niin yleensä on niinku vastata näistä vihannessalaateista. Eli sä oot jonkinlainen kylmäkkö tai mikä tää on? Joo. Keittiöharjoittaja. Ja tässä nyt on tällainen tuore kurkku. Aikamoinen mela, mut samoin kuin tää, niin oliks tää nyt Geneven kurpitsa? Taitaa olla, joo. Oli mikä oli, niin
Et näitä nyt syntyy sitten kuitenkin aika kiva salaatti. Kyllä. Joo, kun tähän tulee vielä tämä vahdotettu munaaniaviskastike, eli dressingi. Mä maistan vähän tosta. Menikö tämä nyt ihan oikein? Että sulla on vasta viikko harjoitteluaikaa tai näin köksäkursseja takana. Tämä on hyvä tämä dressing vai mikä tämä oli? Ja sitä paitsi aika piukee te vanderi. Eli 9+. Tai sanotaan 9,5. No ne kuulitse. Teppalle eli takapompelille täys 10. Keittiöharjoittelija Spugekungsbakka, onko tämä ala tai kenties aikanaan se kokin ammatti sulle jonkinlainen kutsumus tai tällainen toiveammatti? No en mä tiedä, ei oikeastaan. Mä vasta tyylasin ton Repen kanssa. Oli niinku runkkopatjana, kun sille tuli riitaa se Samin kanssa. Ja se sit houkutteli mut näihinkin hommiin. Kun ei mitään muutakaan ollut tarjolla. Ja niin käy se vieläkin välillä tökkimässä ja tökkimässä, kun mä asun tuolla alhaalla. Tai mulla on se snadi yksi, jota sellainen poikamisboksi. No jos nyt pysytään täällä keittiössä tai näissä sun ammattiin liittyvissä asioissa. Niin meinaat sä nyt niitä melakollia vai lääpänlipitteen hommia? Lääpänlipitteen? Mä ammatiltani makupala. Vai mikä se oli se Repen viimeisin vedätys? Hei, muistat sä mulkku? Ai se paristo perse vai? Niin just se, kun mä kerroin tälle sun kundikaverille. En minä ole, ei mikään Repen kundikaveri. Millaista se elämä sun kanssa on ollut, hei? Hei. Vaikka siitä mä oon kyllä samaa mieltä kuin sinäkin, että kun sä aina hoet ja hoilaat sitä, että älä iske muijaa vai... Menikö se, että älä iske tuijaa, kun tuija sua huijaa? Niin kato, kun sellaisiin ne likat on. Repenhän sen tietää. Että niitä pitää varoa. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkoliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavoja Puku Vuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radiomafia kiittää. Aikaisemmin meillä oli skootteri, tai siis mulla, kun mä sen kerran ostinkin. Mut nyt mä oon ajatellut, että ai hitsi, kun olis kunnon sitsi. Ja seiskapuolikas tai vaikka 1000-kuutioinen tyyppi täällä jalkojen välissä. Niin sä tarkoitat nyt prätkää vai mistä perkele niin, sä puhutaan? Eli mä oon ihan vakavissani ajatellut, että mä ostan kuule prätkän. Joo. Kun sit ois kerta kaikkia ihan pakko hommata ne nahkaset runkkupuvut ja kunnon kypärät ja cowboybootsit, missä on ne kilisevät kärkivähvikkeet ja kaikilla varsissa kivat koristeompeleet. Joo, ja mielellään ruskeet vielä. Niin, tai sit vaikka sitä tylppäkärkistä molomallia. No, heset. Niin, mitä nyt aika paljon näkyy nykyisin täällä meikäläisten menomestoissa. Kyllä. Mut mä luulen, että pojat lentäis kyllä perseelle. Tai tietysti mieluummin mahalle, kun no, mä tulla rämistelisin puomi pystyssä isolla prätkällä Urosklubin parkkikselle vau! Eli tämä Radiomafian koeläinpuisto-ohjelma lähetetään tällä kertaa täältä Pohjois-Esplanadin varrelta Helsingistä. Tarkemmin sanottuna katukeittiö Kemalin grilli terassilta. Ja tässä kypsyy nyt ilmeisesti oikein kunnon klentti koko lihaa, eli pääraaka-ainetta kebabannoksia varten. Vai mikä helvetti tää haisee näin pahalle? Keittiöharjoittelija Spuge Kungsbakka. En mä pysty yhtään pidättelemaan spragereita. Mut sinä kun mulla kato, perä alkoi iso supista ja lihas lamaantunut ja luultavasti jäänyt pysyvästi väliyttä haleen. Eli tuhkaluukosta on tullut oikea tuuletusaukko. Hei, älä nyt viittää. Miten sä voit sit ylipäätään työskennellä ravintolan keittiössä, vaikka tässä ravintolassa tää katukeittiö nyt on tällaisen katoksen alla ulkona kadulla? No kyllä, kaikkea tottuu, kun pitää breikkiä, että pääsee paskalle tai kakkikselle. No mä nyt ajattelin lähinnä asiakkaita, vai miten esimerkiksi terveysviranomaiset suhtautuvat näihin Spugen oireisiin, ravintoloitsija ja keittiömestari Repe Hiltunen? Tää tuoksu tai dunkkis on nimittäin aika voimakas. Vai tuleeko se kuitenkin tästä lihasta? Oota, niin mä tsekkaan tää homma. Tsekkaapas. Älä nyt sieltä tsekkaa. Joo, tää on, kato, nyt just sitä tarjouslihaa. Eli niin sanotun keidas antiloopi ylikypsää sisäfilettä, mikä kieltämättä vähän tuoksahtaa, kun sitä vielä valellaan täällä maustemarinaadi liuoksella. Mitä siinä sit on? Mikä se on kun haisee? Et oisko se just tää raadonjuuri, mikä tässä mausteliemes nyt tuoksuu? Raadonjuuri?
Kun se on vähän tommonen kakkamainen tuoksu, no, vai vähän, mitä? Vähän ai että, mä muistan, kun oltiin Stadikalla yhdessä isossa yleisötapahtumassa tai konsertissa. Tosin sillä kertaa siellä yleisön puolella. Niin. Niin siinä mun edessä se on sellainen ihan mukiin menevän näköinen nahkahousunen kaveri kirkkaavalkoisessa kauluspaidassa. Joo, miten tää nyt tähän liittyy? Ja se kun sitten siinä hyppi ja pomppi ja joras ja jytkytteli ja nytkytteli, niin siltä pääsit ihan tän hajunen paukku. No se oli varmaan tärkeä tarina. Mäkin olin niin keskittynyt siihen konserttiin, että mä olin suorastaan kiihottunut, niin kyllä mun oli pakko sit siirtyä vähän kauemmas. Ai että, kun se haju häiritsi mun keskittymistä. Kyllä tääkin on aika voimakas tää skuken. Tosin mä sit törmäsin siellä sivummalla yhteen tiettyyn Samiin. Ja silläkin oli kuule niin kova seisokki, tai se stöndis, et kyyneleet valu silmistä, kun se teki niin kipeitä. Stöndis. Ai, kun siihenkin se musa vaikutti samalla tavalla. Joo. Tai just se stadion fiilis. Se on joku semmonen massapsykoosi niin, tai joukkohurma. Kun sen takia ihmiset yleensä käy konserteissa, ainakin me miehet. Vai niin. Ja sillä väliin, kun te vatkaatte munia, niin mä teen meille tällaiset terävät hempsit. Tässä kananmunia nimenomaan vatkata, eikä eli mitään tässä muuta. On nyt 96% puolalaista pirtyä. Miten se on tuon väristä? Ja pikkupleräis piimää. Piimää? Niin, että sen takia se on ihan niinku näidän näköistä. Kieltämättä. Mut siinä on nyt vaan pirtyä ja piimää. Mikä idea siinä on, että siinä on piimää mukana? Niin, tää takaa, että masu tai se maha pysyy kondiksessa ja nahkasarvis tondiksessa. Mä lautan noit sun runoja. Ai ai, vaikka mä yleensä ota, kun mä oon duunissa. Mutta tää onkin vaan niinku lääkkeeksi. Niin, täällä niinku kaiken varalta, niin, varmuuden varalta. Täällä niinku eliminoidaan ne kaiken maailman pikkupöpöt ja basilit ynnä muut bakteerit. Joo, vähän niinku etelässä. Ja tämän kikkakutosen mulle opetti mun hyvä ystäväni ja liiketaloudellinen neuvonantajani, tilintarkastaja Olavi Granström. Granström, siis isännöitsijä Granström. Kulli Olli. No mä en oo häntä ikinä nähnyt alasti, vaikkei mulla olisi mitään sitä vastaan. Jaha, kiinnostaa vähän vaikka. Kun hän on just tollanen niinku todellinen mies. Kyllä, on joo. Ja muutenkin yhtä muhkee kuin sinä. Älä meitä vertaa nyt perkele semmosen rapajuopon kanssa. Mut tästä juomasekotuksesta, eli niin sanotusta italialaisesta illallisesta, mihin kuuluu sit yleensä vielä kynttilät ja kauniisti katettu pöytä ja pullopari pehmeästi poreilevaa pantone viiniä ja totta helkutissa mahdollisimman leveet pari sänky. Italialainen illallinen. Niin tähän kaikkeen mä sain onneksi jo silloin opiskeluaikoin, eli nuorena nahka-asujen suunnittelijana tutustua lähemmin Lucianon luostarissa luoteis Italiassa, missä mä asuin yli puoli vuotta. Joo, joo. Että juoma tai tällainen digivinkki drinkki tuo mulle aina muistoja mieleen, you know. Kyllä. Jotenkin mä arvasin, että tää kivihiili, vodka tai pirtu on niitä Ollin tai isännöitsijä Granströmin tuliaisia, kun ei tätä kovin moni muu ulkomailla ollessaan hamstraa, ainakaan siihen malliin kuin Kulli Olli. Juu, hän käy esimerkiksi Gdanskissa ja Katowicessa kuulemaan ihan kuukausittain tai kahden viikon välein, kun siellä on jotain sen alan koulutusta. Minkä ala? No ihan tarkkaan mä edes tiedä, mutta sanotaan, että oli ala nyt mikä tahansa, niin kyllä siihen se alapää ainakin liittyy oleellisena osana. Alapää? Niin, vaikkei hän nyt olekaan mikään tavallinen jöndonne. No ei, ei. Vai kyllä. Miten sitä sanotaan? Näin, onko sykätäis puke saanut sen munansa vatkattu valmiiksi? Vai mitä vahtoa sillä on sylissä?
Joo, mutta en mä tätä syö. Itse et syö ole. Kun ne on eri miehet, kun tekee ruokaa ja sit syö sitä. Joo. Kun ei tässä olisi mitään kunnon kastiketta tai sellaista salaattimajoneesia mukana. Tää maistuu taas ihan paskalla. Okei. Ei asiakkaiden kuulen koskaan edes vahingossa puhuta tollasia. Eikö me tästä sovittu aikaisemmin, että täällä ollaan aina niinku palvelualttiita ja aurinkoisia, vaikka väliin vähän satais vettä tai tulis lunta tupaa. Onneksi ruoka on hyvää ja sitä riittävästi tarjolla. Ja mitä taas siihen mälliin tai majoneesiin tulee, niin katoppas tätä. Mikä helvetti, voi jumalauta. Tän Big Boy, sä voit huoletta tunkea hyvin rasvattuna vaikka sinne työtäkin viehdeitten alle. Älä työdä sinne urheilusortseihin tai vaikka kokin housuihin. Ja aika kivasti kuule kiihottaa, kun tätä vaan pyörität pyllyssä. Laita nyt pois se. Ai. Älä etsä kavereen sen. Tätä tarkasti tuohon salaattikullohon ja ei muuta kuin hutin ruiskis ja sulla on salaattikastikkeet siinä. Tässä kun on vielä tää turbo ja sit tällaisia kunnon kyhmyjä, niin kyllä rupee kuule lyyti kirjoittaa. Lyyti kirjoittaa. Vähintään kerran päivässä tai vaikka useamminkin, kun sä oot vielä niin nuori. Pane nyt perkele pois se hieromasauva. Tää koko ohjelma on taas ollut sellaista pelkkää homostelua, että tätä ei kuuntele edes Haarman Jukka, vaikkei se yleensä ihan pienistä hätkähdä ainakaan selvinpäin. Ja dietteetero on taas kuitenkin jo tähän aikaan illasta kanttuvee, vaikka sitä hina ja huumori yleensä naurattaa, kun mä aivan mielettömästi. Ai mikä huumori? Niin, no sitä voit kysyä. Tää on kuule totisinta totta ja työnteko. Kun nyt tää jötikkä jumittu jotenkin tänne mut takapuolelle. Et sun pitää yrittää irrottaa se varovasti, ettei nyt paikat hajalla. Tai se pakoputki palata hallekin. Ei jumala. Kun mä hullu vielä tuuttasin sen turbon päälle. Kato, kun se tärisee. Sä näet sä sen punaisen pompulan no tai mutterin? Mistä sitä voi käsin säätä? Minä en paljon sun pompulla tässä katso. Kun siis lukee atomik ja sit turbo. Atomik. Niin sä voit sormel tökätä sen toiseen asentoon. Älä unta nää. Onneksi oli paristot jo aika lopussa. No onneksi. Kun tää turbo ois kato aiheuttanut sit sen, että mä oisin vuotanut varmaan kuiviin. No se oli hyvä. Ennen kuin tää ois pysähtynyt, kun tää on pelkäks leluks aika mojova ja mukaansa tempaava vekoti. No sinut ainakin tempas kyllä mukaan. Niin että... Mulla on kotona näitä kaksi, yksi mulle ja yksi Samille. No niin. Tää oikeastaan se haluaa aina ne molemmat, kun sillä on nuoreksi kaveriksi niin väljät mestät. Joo. Mut katoppas, no kun tässä on kiva mallinen porkkana. Älä nyt työnnä sitä minnekään. Oikee tollanen kunnon klunssi ja melkein yhtä likainenkin kuin mulla. Joo. Mut eiks tuolta on nyt tulos kassit roikkuen just se Olli tai Olavi? Missä ei minä näe kyllä. Kun mä soitin sille aamulla ja ilmoitin, että taas olis tilauksessa muutama pullo tai tänikkä sitä puolalaista päärinä viinää. Eiks ollut pirtua ihan? Niin, vaikka se tehdään kai oikeesti omenoista ja perunankuorista ja paloöljystä. Yeah. Mut eks toi nyt on just se Olli tai se mun tilintarkastaja? Taitaa olla joo, valitettavasti. Ai sitä Moskvies Lobovinkkaa! No jotain semmoista vissiin se oli. Se on nyt lopussa tilapäisesti, mut mä suosittelisin kivaks kesäjuomaks oikein todelliseen janoon tätä alsöörialaista ahma-olutta. Ahma? Nei, kun tässä on ovella punaviini ja munaliköörin maku ja kuitenkin prosentteja löytyy lähes 60. Eli tarkalleen 59. Aika vahvaa olutta kyllä. Vai onks tää nyt valmistusvuosi tässä pullonkyljessä? Se on varmaan valmistusvuosi. No mitä jos sinä on niinku muuten? Älä nyt saatana hakka. Long time no see. No näin, no, mitä helvettiä sä haahuilet? Koppalakki korvilla ja korkokengät jalassa kuin joku huora täällä kaupungilla vai? Oot sä Olli vihdoinkin niinku löytänyt sen sun oman stylin vai? Joo, mä en tiedä vielä, kun vasta ekaankin iltaa tepastelen näistä tamineista. Älä valehtele. Kun mulla on rintsi
Kuinka tää tuulipusakaalla? Sulla siellä vielä oikein niinku reput. Tai nää, että on talkkariakat, eli Korpelan seljat nyt lainassa. Ja toinen korko napsahti jo perkele pois. Mä katsoin, kun sä tulit niinku ontuva Eriksson tuolta. Siitä tulee sit sanomista, kun nää on ne samat kengät tai kopottimet, mitkä silloin oli silloin vuonna 69 jalas, niin Teisko työväen täällä tähtimannekiini kisoissa, mitkä se voitti. Sen jälkeen. Niin. Kun marantaisi se mies jäi toiseksi, kun se oli unohtanut ajella säärikarvaa. Ota saatana. Siis tää Martti, kenen kanssa siihen aikaan jo seurusteli. Talkkari Mara. Niin, mut on muakin houkuteltu kyytyyn. Sinua? Niin. Nyt tänään viimeksi, kun mä ketkuttelin tuo kioskin, niin siihen tuli sit joku turkoosi Toyota jostain Hyvinkäältä. Joo, tunnen se kuski, kun se on se Lohvansuun Jartso alias Lertsa. Ai se saatana. Niin, se sama jatka, kun vihelteli mun perään ja pyysi kyytiin. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hulajapurkkiin tunsin, kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukeppi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaa kertaa. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Rönttäsen päällä ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputteja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kokinta aika, eli rättärit ja happy days. Jaa, miehekäänti, sä olit ilman noita naisten alusvaatteita. Vai mitä? Mitä? Onks Jeska samaa mieltä? No, minä en osaa vastata, kun mä en oo ikinä kattonut Ollia tai tätä isännöitsijä niinku sillä silmällä. No kattopas nyt kerrankin oikein niinku kunnolla, kun mä saan pujotettua tämän mun peeniksen tai tämän taikakaulimen takas housuun. Voi jumalauta. Vittu nää senia silkkipöksyt tai nää tangat on niin kirjatut. Mulla on pakko panna rullalle tää rippikoulukaveri. Joo. Tai se roikkuu muuten ulkona tät lahkeesta. Roikkuu vielä. Ja se on sit todella ruman näköistä. Olli, hei, toi on jo sen verran rivon näköistä, että ei siihen sit enää kiinnitä niinku erikseen huomiota. Niin kuin se on vielä noin vaatimaton. Mä nyt siis siitä se sun vemputin. Mut kyllä kaikkea on tässä ammatissa jo tottunut. Älkää nyt siinä suunnalko. Ehkä me muutama värssi voidaan vetää sitä, kun löydetään vaan se niin sanottu yhteinen sävel. Siis mä otin ihan todesta tämän sun muodon muutoksen, kun en mä vieläkään tajua, että miten kaksi aikuista miestä voi yhtäkkiä suudella toisiaan tolle ihan tosta vaan niin suoraan suulle ja vielä hei aika intohimoisesti. Se ei kyllä ollut mikään tervetulias puspa. Oli, kato, kun se on vaan osa sitä meidän yhteistä showta. Eikä ole. Sä oot vaan niin armoton tosikko ja tai täysin huumoritajuton ja tylsä tyyppi. Minä vai? Sä et niinku ymmärrä, että mun ja Reino halailu ja hipelöinti liittyy vaan siihen koko illan karaoke-show. Mitä me ollaan treenattu koko viikko. Niitä nää liittyy näkuteet. Joo, mulla on nyt ne oikeat kasetitkin mukana. Aiku ihanaa. Eli me aloitetaan sit sillä miehen niemiä biisillä, eks niin? Kyllä. Saitsä ne sanat käännettyä suomeksi? Vai onks meidän pakko esittää se englanniksi? No se on ihan sen verran keskeisen käännös. Äläskin tänään se on pakko kiekasta kolmannella kotimaisen. Mut mitä pidät muuten näistä leoparditangoista? Aiku. Joo, nää on ihan mun omat apinoiden kuningas alushousut. Aika hyvä taivista, hintsi mäkeet.
Joo, mutta sitten pitää tulla jotain rajumpaa rinkitystä. Koska muuten se voi näyttää koomiselta seistä housut nilkoissa keskellä terassia. Aika koomisen näköistä on kyllä. Et mä ehdottaisin vaikka jotain jytäpomppista. Niin. Tai sit voitais jatkaa letkana ja laulaa niinku letkajenkkaa samalla kun hypittäis hepit heiluetäis terassilla. Ja yleisö voisi sit liittyä mukaan siihen letkaan. Joo, toi on ihan okei idea. Ei niinku muuta kuin letkasta kiinni. Joo, mut kyllä mä kuitenkin ehdottaisin, että tähän väliin tulisi jotain niinku rankempaa ja samalla vaikka vähän roisimpaa ja rivompaa rymistelyä. Mitä se voisi olla? No pitäisikö se mun ja tämän meidän erikoisvieraan välinen yhdyntä suorittaa sitten jo tässä vaiheessa? Eikä vasta niinku sen show'n lopuun. No jotain sellaista mä niinku ajattelin. Vaasko Jössillä vielä joku parempi idis? Minulla. Ei, vai haluatteko te nyt kokeilla kaksista tai heti harjoitella sitä yhdyntää tai show-numeroa? Siis mitä helvetin show-numeroa? No sitä yhdyntää. Eiks Repe kertonut sulle, minkä takia sut on kutsuttu tänne tänään? No ei. Joo, mutta mä en osallistu tai halua olla mitenkään mukana siinä teidän show-riettailussa. Sen te saatte kyllä tehdä kahdesta. No kun se olisi vaan ollut niinku hyvä joke tai sellainen sketsi. Tää reppureino työttää mua takapuoleen vai? No tavallaan. Ei, no ehkä mä en sit vaan ymmärrä, mistä kivasta mä jään paitsi, kun mä en ole mukana siinä teidän esityksessä. Mutta sellaista Olli elämä on ja mulla on tänä iltana vielä vähän muutakin. Mistä? No tää show jatkuu koko tämän kesän. Et ei se nyt tästä illasta ole. Tuu joku toinen ilta. Tutuutattavaksi tänne. Pitkä projekti. No on, sulla on tosi pitkä projekti. Et sikäli sä voit tulla sit myöhemminkin mukaan. Kyllä, ja heti heinäkuussa. Samoin, jos sulla on vaikka joku kaveri tai kompi. Mä nyt kavereita tämmöselle homppeliklubille tuo. Joka haluais tulla mukaan. Kuka? Vai tunneks sä oikeesti sen Jerkke? Joo, mä pidän heinäkuussa kesäloma. Eli ihan kohta lähdet. Kun nyt on vielä tää viikko tai kesäkuun loppu laske sitä talvilomaa. Näissä hommissa on aika onnettomat ne liksat, mut näitä muita etuja löytyy sit sen verran, että mä oon oikeastaan aika tyytyväinen tähän nykyiseen tilanteeseen. Tai sanotaan, että mä oon melko onnellinen mies. Sano mies sukkanauha liiveissä ja koko vartalo korsetissa, isännöitsijä Olavi Granström. Mitä sä sen loman aikana oot muuta ajatellut tehdä, kuin esiintyä noissa varusteissa pelit paljana, jos ei tätä showta sensuroida tai sen esittämistä kieletä kokonaan viranomaisten toimesta? Jaa, kai tässä pitäisi kotipuolessa kävästä, kun mähän alun perin tuot saaristosta kotosin. No ollaan käytykin siellä. Niin, tai siellä on se kotimökki tai se harmaa tölli vieläkin kallellaan. Joo, vieläkin pystyssä. Ehkä se pitäisi käydä potkaisemassa kumoa. Kotimökki. Tai niinku halki poikki pinoa tuhannen pillun päreet. Joo, se oli aika huonossa kunnossa silloin viimeksi. Just maukahti ne perintöverot mun maksettava. Ai saatana. Ja se liiteri perkele on luokiteltu niinku kalleimman mukaan kartanoksi. Vaikka kaukana siitä. Toki romahti viime kesänä melkein mun niskaan, kun Östermalin Jallikas otettiin vähän kuppia kesälomakunniaksi. No Kemalta tää mun yhtiökumppani kutsuu koko porukan sinne Istanbuliin. Se on hyvä. Et kai siellä nyt tulee sit käytyä, menkää jos ihmeessä. Ei kerran joka ilta vedetä sitä showta läpi. Sitä mä en tiedä. Vaikka mä viihdyn kyllä täällä Suomessa ihan hyvin, varsinkin kesäsi. Joo, sä silloin alussa jo puhuit tossa. Kun tästäkin tallustelee ja kepastelee, kuule komeen näköistä naimakumppania jatkuvalla syötöllä ohi. Joo. Et mulla on melkein koko kesäkuun ollut kuule jatkuva jökötys. Katsoit, sä kävelet vähän vaikein näköisenä. Tiedätkö sä oikein niinku kestostondis päällä? Joo, kyllä. Et sen takia mä tälleen tiskin takan niinku mielelläni seisoskelen. Siellä on tollut, joo. Siis en suinkaan häpeissäni, kun sehän on vaan hieno. Se juttu. On todella upeeta, kyllä. Mut tekee vaan välillä niin vietävä häijy, kun rupee päässä huippaamaan, kun veri pakkautuu tänne
Pilivinkki. Pilivinkki. Vai miten se Spugen ex-boyfriend siellä kuninkaan mäestä kutsuu sitä sen typyää? Oliko se Pilivinkki vai kuukkeli se Raiku Rötkäle? Mä en tiedä kyllä. Pilivinkki varmaan. Se oli ihan hyvän kokoinen. Noin niin kuin kaikin puolin. Kun selvä. Mä kiiskin silmäni siihen sun kaveriin. Mutta joks Jeska näki nää mun rummut tai tän kevyen komppisen? Kato sun rummut siellä, joo. Kun tää on kokonaisuudessa rakennettu itse ja pelkästään padoista ja kattiloista koottu kasa tää mun setti. Eli näillä mä kuulen palkuttelen, kun tuolla keikoilla käydään bändin kanssa pimputtelemassa ja rimputtelemassa. Teillä on oikein bändikin sitten. Olavi tai Olli osti itselle just uuden bassokitaran ja vahvistin. Niin, tämän taloyhtiön hommas. Bassokitara isännöksi. Niin, meillä on treenikämppä nykyisin tuo Klitsus ja tai sen koko kellari vuokrattuna. 1604 ja alle 406. Vaikka se äänieristys on kyllä ihan perseestä, kun reper rupeaa kunnolla hakkaa rumpuja. Eli me siirrymme nyt hetkeksi tänne sisätiloihin seuraamaan KO, eli Kullioli Groupin treenejä ravintolan kellarissa. Ja täällä on jo täys rähinä päällä, eli kuunnellaan. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radio Mafia kiittää. Entäs Kemal? How about Kemal Kesturki? Yes. Do you play any instrument in this band or are you just a manager? You need a license if you take a photo. It's not allowed. It's a private. Eli hän luulee nyt, että mä olen valoku. I'm not here to take any photographs, you see. It's not allowed. Yes, this is a radio program. Do you know Radio Mafia? Radio Mafia? No, it's not allowed. Ehkä mun on nyt parempi siirtyä suosiolla takaisin terassille, koska nyt tää sana mafia tuntui selvästi hermostuttavan herra Ketsturkia. Take it easy, Kemal. Is that gun loaded? Eli mä kysyin Kemalilta, että onko toi ase tai hänen rullarevolveri hänen kädessään ladattu, ja hän nyökkäsi ihan niin kuin mä arvelinkin. Tattista vaan, ja ihan aluksi me aloittais soittaa itämäistä musaa, eli Kemal, this is for you. Nyt katukeittiö Kemalin grilliterassi on jo lähes kokonaan peittynyt paksuun savuverhoon, minkä keskeltä enää hädin tuskin erottuvat Ollin ja Repen ääriviivat, kun kaverusten yhteinen show Love to Love on alkamassa. Minä kiitän henkilökuntaa mahdollisuudesta vierailla täällä Kemal-baarissa, samoin kuin kaikkia kuuntelijoita seurasta. Tässä Olli ja Repe ystävineen ja ainakin ennakkotietojen mukaan rohkea jopa rivoversio kappaleesta I Feel Love. Olkaa hyvä.